Siellähän se sunnuntain poika on siellä. Siellähän se Eemi on. Joo. No niin. Noin sitä. Tuommoisia temppuja. Näetäänhän pari temppua siitä. Mitenkä se jalka meni. Spagaatinka tiet. Spagaatinka vetää sitten. Nui, nyt ruvetaan nukkumaan. Nui, ruvetaan. Joo. Tiellähän sitä istutta. Isä ja poika. Muina miehinä. Joo, sinne se lähti nyt. Joo, ei sinä mitään. Uusi viikko alkaa, työviikko taas huomenna ja eikkat siinä. Kiireistä aikaa on nyt jouluaikka. Ihmiset on joululahjoja tilannut sun muuta, niin kiirettä pitää ja näin nikkästi. Ja sitten mulla varmaan tullut sinne uuden vuoden alla niin tuo rakettitukun kanssa joku yhteistyöhomma ja niitä tullut sitten jonkun verran mulle rakettia ja paakutellaan niitä ilmaa siinä ja näin nikkästi sitten uutena vuotena. Eihän siinä sen kummasempaa. Sua nähdään mitenkään ensi viikolla kerkiin ja pilikille ja näin ja kirpun kanssa. Sua nähdään, että mitenkään me kirpun kanssa sitten kerettäis. Kyllähän ei ole, että varmaan paikkoja tullut, missä pitää sitä yhtä aikaa pilikille, niin se isomman ahvenen perässähän meillä olisi tarkoitus mennä, että itse aion pilikkiä vähän kaikilla tasapainolla, pystypilikillä, murrilla, jikillä. Kaikki olisi vähän tarkoitus koetella ja isoa ahventa ehtiä semmoista paikkoita, missä sitä isoa ahventa mahdollisesti olisi. Joo, että paikkoja on tuolla tiiossa, mutta niitä lähdettäisiin koettelemaan ja määrät saattaa pienentyä, mutta koko kasvua sitten. Mutta siinähän minä viime talvena kävin, niin keskikoko oli ihan hyvä, että 400-500 rammasta ahventahan sitä tuli ja ne on ihan hyviä ruokakaloja nekki. Mutta ei kai tässä. Voi murromako sinä rupesit? Rupesitko sinä imurrontin hommiin? Joo, imurrontin hommiin. Joo, imurronti hommata se ruvees. Niin, pitäähän sitä imuroja vähän. Kyllähän se Eemi osso jo imuroja. Ihan muina miehinä. Mutta eipä tässä. Tämän kummosempi. Iltatouhuja tässä ja sen semmoista ja laittan nyt tästä jotta videota linjalle ja pyöräyttö teille ja kuulumisia näitä ja tämmöistä perussettiä. Mutta ei tässä sen kummosempia. Katsotaan ensi viikolla, että mitenkä tulloko jakso, pilikkijakso, että tarkoitus olisi, että muutama jakso tälle 7 jaksoa taas viime talvena tulla, että saa sillä kokonaista, mutta minä tiedän sillä, että jos ei pienempi niin kuin tulee materiaalia, että se videon pituus jää lyhyessä, niin sitten tekee aina vähän lyhyen, niin kuin tuon viimeisen, mikä sairasta tuli, niin on semmoista lyhyttä pätkeä. Ja sitten jos jakson verran tulloo, niin ja tuommoinen tulloo sitten nyt pottutara sinne näkyy uusi, eli se on tuollaisella mustalla kuosilla tullut nyt talves. Tuon näköinen pottutara. Mustalla kuosilla. Ja tätä tarraa tullut on sitten rajoitettu erää näitä, että mihin annettaisiin sitten mukaan noita tarraa. Näitähän ei niin kuin myy, kun sitä aina kysytään, että myyäkö, niin ei näitä mihinkään myyntiin tule, mutta
itsekö me tehdään, niin me itse maksettaan näitä, niin, näistä, niin maksettaan näistä, niin me silloin ne annettaan niin kuin sitten kaupan tekijäisestä sitten jossain messulla ja plää plää plää. Ja näin nikkästi. Mutta ei siitä. Tai kohta ne kaksi koiraa sisälle. Joo, kaksi koiraa tai kohta sisälle. Tuota. Näin nikkästi. Mutta eipä mulla tämän kummasempia. Katsellaan tässä eteenpäin. Minä laitan tämän videon teille tästä, pyöräytän linjalle ja jatketaan siitä sunnuntai, kun hyvää sunnuntai illan jatkoa kaikille. Ja